Onko sulla nälkä? Red on suosittu. Ehkä vähän. Mennäänkö syömäänkin hienoon paikkaan? Kyllä minulle käy. Apua, hän on niin kaunis. Mennäänkö jo? Pöytä 2, kiitos. Okei, pöytä 2. Mikä tuuri? Täällähän on juuri yksi pöytä 2. Minä johdatan teidät sinne. Onko tämä hieno ravintola? Hehe. No niin, mitä saisi olla? Me otetaan tilaus 2 ja 4. Kiitos tilauksesta. Tulee pian. Hyvää ruokahalua. Joten olet siis laulaja? Joo. Okei, hän ei vaikuta hirveän innostuneelta. Minä voin maksaa. Kiitos. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudestaan. Etkö saa unta? En. Tule istumaan tänne. Mitä vittua tapahtui? Mitä tapahtui? Et saanut unta, joten katsoin kanssasi televisiota ja nukahdit päälläni. Nukahdin heti, kun olin hänen lähellä. Anteeksi. Ei se mitään. Haluan suudella häntä, mutta vasta tapasimme.